Vilpittömät sydämet, jotka kääntyvät Jumalan puoleen ja todella haluavat Jumalaa, heidän on tiedettävä, että Jumalalla on tie, jota kutsutaan vilpittömien tieksi, ja he ovat hänen vilpittömiä ystäviään. Jumala tehköön meidät ja teidät heidän joukkoonsa armollaan. Vilpittömät ovat niitä, jotka ovat kääntyneet Jumalan puoleen. Heitä kuvataan tällaisilla koettelemuksilla ja kiusauksilla. Palvelija saattaa kulkea synnin ohi joko ajatuksissaan tai jaloillaan ja kulkea paikoissa, joissa on usein rikkonut Jumalan käskyjä ja pyytää anteeksi ja katuu sanoen, Herra, kuinka armollinen oletkaan, että annoit minulle päivän, jolloin voin kulkea tämän paikan ohi ja katua sitä, mitä olen tehnyt. Tämä kaikki on hänen armostaan ja hyvyydestään. Hän sanoo, Herra, sinä olet antanut minulle armon ennen kuolemaani, että voin katua sinulle siitä, mitä olen tehnyt. Tässä ja siellä, kun kulkee fyysisesti, se lähentää Jumalaan, samoin kuin henkinen kulku tapahtuu sieluissa ja sydämissä, ja ne muistuttavat himoista ja houkutuksista. Sydän muuttuu Jumalan vuoksi. Muista veljeni Jumalassa, kun ihmiselle esitellään kuva kielletyistä asioista, joista hän nautti ja hän tuntee, että Jumala kuulee ja näkee hänet ja että Jumala valvoo häntä. Tällöin sydän kieltäytyy ja sielu vastustaa. Tämä on puhdas sielu ja se, joka puhdistaa sen menestyy ja se, joka turmelee sen epäonnistuu. Sielut ovat joko puhtaita Jumalan tottelemisesta tai onnettomia. Jumala ei ole epäoikeudenmukainen palvelijoilleen. Varo, varo, kun muistot tulevat, ettet anna niiden viedä mukanaan. Sulje ovi heti alussa. Ensimmäisellä kerralla se on vaikeaa, mutta sitten se helpottuu. 3. tai 4. kerralla nämä kuvat eivät enää vahingoita sydäntäsi, joka on puhdas kuin kivi. Ne eivät vahingoita niin kauan kuin taivaat ja maa ovat olemassa. Se, joka kieltää kiusauksen sydämessään ja vihaa sitä Jumalan vuoksi, ei kärsi kiusauksesta enää. Pysy lujana ja tiedä, että Jumala koettelee. Jotkut luulevat, että usko on helppoa, mutta se on koettelemus ja testi. Jumala ei jätä uskovia siihen, mitä he ovat. Siihen asti, kunnes hän erottaa pahan hyvästä ja puhdistaa hyvän hyvyydellään. Jos pahuus kieltäytyy asettumasta sydämeen tai sieluun ja se liikkuu sielussa, ne, jotka pelkäävät Jumalaa, kun heitä koskettaa kiusaus, muistavat ja he näkevät. Jumala, tee meistä näkeviä. Tämä on Jumalan lahja sinulle. Suosittelen veljeni Jumalassa, että olet tyytyväinen Jumalaan. Ja viimeinen asia, iloitse, sillä Jumala avaa sinulle armon ovet, kun suljet kiusauksen oven, ja kun luovut hetkellisestä nautinnosta ja sen rangaistuksesta. Jumala antaa sinulle uskon ilon, jota nautit hänen kohtaamiseensa asti. Kunnes kohtaat hänet ja tiedä, että käsittelet anteliasta, suurempi ilouutinen on, kun tämä tapahtuu aikana, jolloin vieraantuminen on suurta ja koettelemukset ovat kovia ja on vähän, mikä auttaa sinua muistamaan Jumalaa. Tiedä, että Jumalalla on valittuja ja suurin valinta tapahtuu, kun koettelemus on suuri. Koettelemus jatkuu Jumalan ystävillä, kunnes palvelija ei voi paeta kiusauksiaan seisten tai makuulla. Ehkä kiusaus tulee jopa unessa. Jumala, Jumala, pysy uskollisena Jumalan uskossa ja käänny Jumalan puoleen.